Let's now enjoy some humor with a joke told in Finnish entitled 21st Birthday. Kalle oli kuullut huhuttavan, että hänen isänsä, isoisänsä ja isoisoisänsä olivat kaikki kävelleet vetten päällä 21-vuotispäivänään. Joten 21-vuotispäivänään Kalle suunnisti järveä kohti hyvän ystävänsä Juhanin kanssa. Jos he tekivät sen, niin minäkin pystyn siihen, hän vakuutti. Kun Kalle ja Juhani saapuivat järven rantaan, he vuokrasivat veneen ja ryhtyivät melomaan. Kun he saapuivat järven keskelle, Kalle astui veneen laidan yli ja lähestulkoon hukkui. Raivoissaan ja vähän häpeissään hän suuntasi Juhanin kanssa kotia kohti. Kun Kalle saapui takaisin perheen maatilalle, hän pyysi isoäidiltään selitystä. Mummo, miksi en pysty kävelemään vetten päällä niin kuin isäni, hänen isänsä ja isoisoisäni? Vanha ja voimaton isoäiti tarttui Kallen käsiin, katsoi hänen silmiinsä ja selitti. Se johtuu siitä, että isäsi, isoisäsi ja isoisoisäsi ovat kaikki syntyneet tammikuussa. Sinä, kultaseni, synnyit heinäkuussa.